huomioistus, että olemme saaneet tällä viikkoa pitää edustuspainijan leirillä täällä Pohjois-Koululla. Ja siitä kiitos Rauman kaupungille, liikuntalautakunnalle ja Pohjois-Koulun rehtorille, että ovat antaneet mahdollisuuden järjestää tällaisen painotapahtuman täällä. Pitemmittä puhetta avaan tämän painekilpailun ja toivotan tervetulleeksi yleisön ja painottajan tapahtumaan. Kiitos. Noin, ja esittelen sitten kun he tulevat valolta ja kerron heidän saavutuksistaan. Ruotsista on mukana 4 painijaa, Eestistä 6 painijaa ja loput ovat sitten suomalaisia. Niin, tervetuloa Kourujärven palloiluhallille katsomaan kustankierroksen vapaapainin seurajoukkueiden Suomen mestaruusosakilpailua. Tällä hetkellä painimassa on punaisissa Martti Uusiranta Ilmajoen kisailijoista ja Mika Juhala Rauman voimailijoista. Siinä Martti Uusiranta yritti äsken vääntää kädestä ja mennä taakse, mutta ei onnistunut Juhalan pistäjän hantti. Juhola yrittää nyt kiertää taakse, ottaen pisteet pois. Ja pääsi. Hän sai pisteen. Ottelu päättyy 16-1 Uusirannan voittaessa. Nyt matolle astuu Ari Nurmi ja Ari Nevala. Nurmen kovea ylösnosto matosta ja heitto tuotti 3 pistettä. Sen jälkeen reisinosto ja linkkuveitsisidonta, joka tuotti Nurmelle selkävoiton. Mattotuomarina toimi Mauno Ketola Turusta ja ylituomarina Tapio Ketola Raumalta. Nyt matolla astuu Janne Merinen punaisessa Turusta ja Pär Johansson Ruotsista. Ruotsalainen on Ruotsin mestari ja tässä hän otti äsken 1 pisteen alle panosta. Ja nyt oli ulkona jo ottelu ja keskeytettiin. Mattotuomarina toimi Pentti Aho. Nyt siirryttiin toiselle matolle, missä on Mika Lehto sinisissä ja Viktor Feiman Eestistä. Lehto on Suomen maajoukkueen edustuspainijoita, joka lähtee 2 viikon kuluttua Eestissä pidettäviin maailmanmestaruuskilpailuihin sarjaan 62 kiloa. Sinä Lehto syöksyi jalkoihin, yrittää päästä jalkasidontoihin, mutta eestiläinen osaa kyllä puolustaa jalkojaan. Tilanne on tällä hetkellä aika seisova, siitä ei tapahdu mitään ja kohta ottelu kuitenkin puhalletaan pystyyn ja näin tapahtuikin. Mattotuomarina on tällä hetkellä Tapio Ketola Raumalta. Ja ottelu päättyi Mika Lehdon voittoon. Ja nyt jatketaan ottelua edelleenkin Merinen Ruotsin Johansson. Siinä Johansson otti pisteen Merisestä allepanosta. Ja nyt hän lähtee yrittämään jalkasidontaa.
Merinen on myös näitä Suomen uusia tulevaisuuden lupauksia. Ja hänestä odotetaan maajoukkueessakin tulevaisuudessa paljon. Merinen on kehittynyt aika paljon viimeisen 2 vuoden aikana. Ruotsalaisista voidaan sanoa, että hän on Ruotsin mestari, 4-kertainen mestari muistaakseni. Ja ottelu päättyi Johanssonin 0-5 voittoon. Matolla astuu tällä hetkellä Janne Nyholm Turusta ja Jere Hussa Raumalta. Hussa otti allepanosta pisteen. Sen jälkeen 2 pisteen jalkavääntö. Ottelu on tällä hetkellä 3-0. Nyt reisinosto, 2 pistettä. Uudestaan jalkavääntö, niin sanottu painikielellä kipuliike. 2 pistettä siitä. Ja käsisidonta niskalenkki sidonnaksi muutettuna. Edelleenkin samat pisteet, joka tuottaa selätyksen. Jere Hussa voittaa Nyholmin selätyksellä. Jere Hussa on junioreiden moninkertainen mitalisti ja poikasarjossa on tullut, mutta viimeinen kreikkalaisruomalaisista. Tällä hetkellä matolle tuli Hannes Pirilä ja Teppo Ruström, jotka ovat molemmat Raumalta. Siinä Pirilä hiukan loukkasi leukaperiään, mutta ei mitään vakavampaa. Ottelu pääsee jatkumaan ja pojat tunnetusti tuntevat toisensa jatkuvasta harjoittelusta. Siinä Ruström yritti jalkoihin, mutta Pirilä käänsi sen omaksi edukseen ja otti pisteen. Siinä pääsidonnasta 2 pistettä. 2 pistettä saadaan aina silloin, kun matosta lähdetään vääntämään ja vääntö johtaa siltatilanteeseen. Ottelu jatkuu ja Pirilä sai 1 pisteen allepanosta. Ja linkkuveitsi sidonta 2 pistettä. Ja edelleen vääntö jatkuu ja joka johtaa selätykseen. Mattotuomarina Esa Kaisalmi Turusta. Seuraavaksi nähdäänkin Rauman voimailijoiden parasta painijajoukkoa. Eli tulee matolle Pasi Juhola ja Heikko Reisperi Eestistä. Juholan jalkoihin menee ja taakse kiepoutus 1 piste. Sen jälkeen Juhola lähtee hakemaan reisinostoa, joka onnistuu Juholan väkivahvan voimatyön tuloksena ja 2 pistettä lisää. Siinä Toivo Sillanpää, joka seuraa tarkkana Juholan matsia, ehkä omat mietteet MM-kisoista. Juholan linkkuveisisidonta tuottaa tuloksen ja selätys on varma. Juhola voittaa Heikko Reisperin Eestistä selkävoitolla. Juhola
Juholan saavutuksiin voidaan lukea parhaimpana viime marraskuussa saatu Suomen mestaruus miesten sarjassa vapaapainissa. Nyt matolle astuu Rauman Ari Nurmi ja vastassa on Mika Lehto, joka lähtee edellä mainitusti Sveitsin maailmanmestaruuskilpailuihin. Nurmilla ei Lehtoa vastaan ole mitään sanomista. Lehto on ylivoimainen otteessaan ja vahvuudessaan. Lehdon jalkasidonta, niin sanottu kipuliike, lähtee siitä, vaikka Nurmi pistää vastaan. 2 pistettä tuli Lehdolle ja uudestaan sama liike. Siinä nähdään mestarimiehen otteita. Hän ei päästä otetta irti, vaan ottaa 6 pistettä samalla otteella. Ja jatkaa edellä matosta päälle. Siinä mattotuomari jo yritti saada ottelijat pystyyn, mutta ei saanut hyväksyntää arvostelutuomarilta. Mutta hyväksyntä tuli myöhemmässä vaiheessa. Ottelu jatkuu edelleenkin Lehdon kovan painostuksen merkeissä. Lehdon vahvat sidonnat ja otteet pitää Nurmin puolustus kannalla. Mutta niinhän maailmanmestaruuskisoihin lähtevältä painijalta täytyy odottaakin. Käsivarsi kieppi tuo 1 pisteen Lehdolle, ja jolla Nurmi jää alle matto. Jalkasidonta edelleenkin, mutta ei Nurmin. Jalat on vahvat myös. Ja ottelu, kun menetään pystyyn. Lehdon johto 10-0 osoittaa ottelun tilannetta. Palomiehen pyörä, joka tuo 3 pistettä Lehdolle. Ja sen jälkeen käsien altaveto. Jonka Lehto muuttaa linkkuveitsiotteeksi. Ja Nurmi siltaan osa 2 pistettä Lehdolle. Sidonta näyttää tuovan myös selätyksen, jonka Tapio Ketola myös varmistaa. Ja ottelu päättyy Lehdon selkävoittoon. Siinä myös näkyi edelleenkin Toivo Sillanpää, Suomen maajoukkojen päävalmentaja. Nyt saamme ottelun, joka on 2 Suomen mestarin taistelua. Pasi Juhola sinisissä ja Vesa Mäkiturja Kauhajon Karhuista punaisin. Mäkiturja on 2 sarjaa alempaa Suomen mestaria viime marraskuusta. Ja Juhola sinisissä sarjasta 62. Helpolla ei mitään kumpakaan saa tästä ottelusta. Mäkiturja yritti päästä taakse, mutta ottelu siirtyi maton ulkopuolelle. Ja Juhola sai varoituksen ja Mäkiturja 1 pisteen Juholan pakoilusta. Siis Juhola 1 pisteen tappiolla. Juhola tunnetaan painijana, joka ei kunnioita ketään vastustajansa.
Niin myös tässäkin ottelussa Mäkiturja on kova vastustaja, mutta Juhola painaa päälle. Mäkiturjan saavutuksiin voidaan lukea myös EM6 parin vuoden takaa. Mäkiturja sai äsken ensimmäisen varoituksen. Varoitustilit on nyt molemmilla yksi. Juholan palomiehen pyörä ei tuottanut pisteitä, mutta jälkitilanteessa Juhola käyttää Mäkiturjaa sillassa ja saa kaksi pistettä. Ottelu siis 2-1 Juholan hyväksi. Ja ottelu jatkuu edelleenkin. Pistettä taaksemenosta ei tullut, koska Juhola oli jo saanut kaksi pistettä aikaisemmista liikkeestä. Ja ottelu komennetaan pystyyn. Ja jatkuu. Siinä Mäkiturja loukkasi, löi sormensa Juholan päälakeen ja taisi taittaa vähän sormea. Näitä pieniä vammoja sattui silloin tällöin, mutta ne ei ole vakavia. Pieniä nivelten venähdyksiä, mitkä on muutaman päivän kipeät. Mutta menee ihan pienellä levolla ja huililla ja pienellä teippauksella kuntoon. Ja ottelu pääsee jatkamaan. Ottelu jatkuu tiukkana, kumpakin painii tarkkaa painia, mutta Juhola on selvästikin yrittelijämpi. Juhola painostaa Mäkiturjaa koko ajan, mutta Mäkiturja tiukka vastaan, ei päästä Juholaa liikkeisiin. Mäkiturja selvästikin passiivisempi painija, kun hän pakoilee koko ajan Juholan liikkeestä irti ja ottaa pakkia. Juholan jalkoihin meno ja palomiehen pyörä, kaksi pistettä. Mäkiturja teknillisenä kaverina myös osaa puolustautua liikkeestä, eikä anna otteen jatkua kovin helpolla eteenpäin. Juhola siirtää otettaan edelleen tiukemmaksi. Ja yrittää saada tietysti vastustajan siltaan. Ja niin se onnistuu. Mutta pisteitä ei tule, koska aikaisemmin osa pisteet tulivat. Ainut mahdollisuus tästä tilanteesta on saada seljälleen. Joka toisi täyden potin raumalaiselle. Juholan kovuutta voidaan myös ajatella verraten viime vuoden Suomen mestaruuskilpailuihin marraskuussa, jolloin Juhola otti 7 vai 8 matsia ja antaen itsestään vain 2 pistettä nekin samalle vastustajalle, yhdelle vastustajalle. Loppuottelussa Juhola voitti 2-0 ottelun. Tiukka ottelu, mutta Juhola osasi taktisesti painia sen oikein. Tämä ottelu näyttää olevan vastaava tilanne. Juhola pitää Mäkiturjaa sillassa ja todennäköisesti päättyy selkävoittoon. Ja niin siellä hartiat kastuivat morskiin ja Juhola voitti Mäkiturjan selkävoiton. Aika oli 4:55. Nyt matolla on Jere Hussa punaisissa ja Kullo Koiv Eestistä. Eestiläinen on moninkertainen Eestin mestari ja aloittanut nuorena
painimisen jo 4 vuoden ikäisenä. Hänen valmentajanaan toimi hänen oma isänsä, joka on myös ollut Eestin edustuspainija. Eestiläisen kovuutta kuvaa myös se, että hänet on kutsuttu Neuvostoliiton mestaruuskilpailuihin. Neuvostoliiton mestaruuskilpailuihin ei pääse kovin helpolla, se on kovien karsintojen takana, ennen kuin Eestin mestaruuskilpailuihin pääsee. Eestiläisen kovuutta myös näyttää, kuinka hän painii Jere Hussaa vastaan. Hussalla ei ole mitään muuta mahdollista kuin puolustaa. Siinä Ari Lahtisen tuleva vastustaja, Ruotsin Penny Schmidt. Ja ottelusta toiseen siirryttäessä on matolla taas Hannes Pirilä. Vastassa Janne Harjula Teuvalta. Pirilän yhden pisteen allepano. Sen jälkeen Pauli Nelson sidonta siltä ja ottelu päättyy Pirilän selkävoittoon. Nyt saapuu matolle toinen Suomen edustuspainijoista, mitkä lähtee Sveitsiin, Jouni Ilomäki. Ja Eestin painijoista Peter Puuvi. Tässä on molemmat painijat ammattivalmentajia. Eestiläinen on Eestissä ammattivalmentajana ja Ilomäki Suomen puolustusvoimien päävalmentaja. Valmentajatilanteesta voidaan todeta myös se tässä ohella, kun Ilomäki ottaa allepanosta yhden pisteen, että Suomessa on 2 päätoimista päävalmentajaa, Neuvostoliitossa 3 500, kun Suomen aktiivipainijat on noin 2 000 paikkeilla on. Ja siinä 2 pistettä niin sanotusta kipuliikkeestä. Ilomäki johtaa 3-0. Ja ottelu komennetaan pystyyn. Tarkkaa painia. Eestiläiset, jotka ovat Raumalla olleet leirillä ruotsalaisten ja Suomen maajoukkueiden kanssa, ovat kaikki Eestin mestareita. Niin kuin ruotsalaiset, jotka täällä on meidän vieraanamme ollut, ovat kaikki myös Ruotsin mestareita, jotka lähtee myös MM-kilpailuun. Eestiläisistä ei ole ketään valittu MM-kilpailuihin Sveitsiin. Ja Ilomäen yhden pisteen allepano ja jalkasaksi sidonta. Eestiläinen pystyy pistämään hyvin hanttiin. Ja jalkasaksi sidonta purkautuu. Ilomäki taidolla nostaa ottelun 2 pisteen liikkeellä 6-0 johtoon. Ja ottelu passiivisen painin takia pystyy. Mattotuomarina edelleenkin Tapio Ketola, joka tuomitsee nyt matsia ykkösmatolla. Painit on siirretty kaikki painittavaksi ykkösmatolle. Ottelu jatkuu edelleenkin. Eestiläisen kovan puolustuksen tuloksena ottelu on edelleenkin 5-0. Kolmas suomalaisista, joka lähtee Sveitsiin maailmanmestaruuskilpailuihin, on Pekka Rauhala, joka kävi kylläkin vaakalla, mutta kuumessa eroiden vuoksi joutui
luopumaan kilpailuista. Hän olisi painanut 174 kiloa ja olisi ollut ehdoton ennakkosuosikki. Rauhalalla, jolla on 4 Euroopan mestaruus hopeaa aiemmilta vuosilta, on yksi Suomen parhaita ja ennalta ajateltuja mitallisuosikkia. Ottelu on aika tasaväkistä ja passiivista painia. Mitään suorituksia ei tällä hetkellä synny ja Ilomäkikin on aika passiivinen ja tehoton otteissaan. Voidaan ajatella myös, ettei sitä voida niin tehokkaasti painia, kun on 4 päivää painittu jo aikaisemmin 6 tuntia päivässä leirillä. On aivan selvää, ettei lihakset enää ole täydessä vireessä näin leirin jälkeen kilpailuissa. Ja ottelu ei päättynytkään, vaan ottelu jatkuu edelleenkin. Tuomari huomautti Peter Puvia, että hänellä on 2 varoitusta, täytyy ruveta painimaan ja yrittämään. Ilomäki syöksyi jalkoihin ja sai 1 pisteen allepanosta, johtaa 6-0. Eestiläinen puolustaa hyvin liikkeitä, eikä anna Ilomäelle pistettäkään. Ja ottelu puhalletaan pystyyn. Ei vaan ottelu loppuu. Ja voittajana Jouni Ilomäki 6-0 Eestin Peter Puvia vastaan. Ja taas Juhola painimassa vastaan toinen Pasi Penttilä Seinäjoelta. Penttilä painii sinisessä painitrikossa, Juhola punaisissa. Penttilä on aiemmilta vuosilta junioreiden ja poikien Suomen mestari. Ja miehissä hänellä on joitakin alempien sarjojen himmempiä mitaleita. Ottelu on tarkka. Juhola hakee liikkeitä, ja samoin myös Penttilä. Mutta ei synny mitään sen kummallisempaa. Ja Juhola painoi Penttilän mattoon, sai pisteen taaksemenosta. Penttilä, jonka kanssa Juholan on ehkä hieman vaikea painia, on Juhola melkein päätä pidempi. Pituus ratkaisee aika paljon myös painissa. Penttilä roikkuu ranteissa, Juholan ranteissa, eikä Juhola saa otteita kiinni. Tuomari kävi huomauttamassa sitä, että täytyy irrottaa ja pystyy. Ottelu jatkuu pystyssä. Ja Penttilä yritti siitä puolittaista heittoa, mikä ei onnistunut, mutta sai Juhalan polvilleen matton. Mutta ei pysty hyödyntämään liikettään pisteeksi. Vaan Juhola puolustautuu alla matossa hyvin. Ja ottelu pystyy ja jatkuu pystystä. Juhola syöksyi mattoon, yritti ottaa palomiehen pyörää. Tämä ainakaan vielä onnistunut. Penttilä pitkänä poikana sai jalat suoraksi taakse, eikä Juhola pääse lähelle jalkoja, vaan joutuu jäämään pitkälle.
ja ottelu puhalletaan pystyyn. Mattotuomarina Eestin Koit Raska, joka on Eestin kansainvälinen painituomari. Toinen kansainvälisistä tuomareista on Pentti Jaho, jonka mainitsin aikaisemmin. Hän on juuri ollut suoristamassa Budapestissa junioreiden maailmanmestaruuskilpailuissa kansainvälisen erikoisluokan tuomarikortin, joka edellyttää ylituomarin tehtäviä kansainvälisissä kilpailuissa. Ja Penttilälle toinen varoitus passiivista painista, mutta Pentti Aho ei sitä hyväksynyt. Penttilä yritti Juholaa jalkoihin, mutta Juhola puolustautui jalat taakse suoraksi ja yrittää kieltää taakse. Ja onnistuu yrityksessään, saa pisteen. Palaten edellisen asiaan, eli Pentti Ahon, hän on todennäköisesti seuraava suomalainen painituomari, joka edustaa Suomea olympialaisissa. Ja ottelu pystyyn ja taas pystypainia. Juhola painaa Penttilän alle, yrittää saada pisteet pois ja saa. Yksi piste, Juholan pistetili kartuttamaan. Juhola yrittää ylhäältä vääntöotetta, mutta ei saanut Penttilän puolustuksesta. Ja ottelu komennetaan pystyyn. Ottelu jatkuu pystyssä, tiukkana. Penttilä puolustaessa Juholan painaan eteen. Ja ottelu päättyy Penttilän ulosajoon. Nyt siirrymme loppuotteluihin, joissa Jouni Ilomäki ja Ruotsin Lars Gustafsson ottavat ennakkoon ajatellen MM-ottelun. Jos pojat vaan selviävät saman lohkoon, niin todennäköisesti pojat ottavat yhteen siellä. Ottelu on hyvin tasainen. Tällä hetkellä kumpakaan ei ole saanut pisteen pistettä. Mattituomarin tällä hetkellä Tapio Ketola. Ja ottelu komennetaan pystyyn. Pienten loukkaantumisten jälkeen jatketaan ottelua. Ja ottelu edelleenkin 0-0. Kumpakaan ei ole saanut yrityksiä. Yritystä. Varoituksia on molemmat tippunut. Ja varoitustili on tällä hetkellä 2-2. Vai onko 2-1? Todennäköisesti tällä hetkellä 2-2 on varoituspisteet ja kumpakaan ei saa yhtään mitään. Gustafsson puolustautuu ilman yrityksiä, mutta on myös yhtä aktiivinen itse. Kumpakaan ei ole saanut tällä hetkellä yhtään mitään aikaiseksi. Ja mattotuomari keskeyttää ottelun ja ehdottaa Gustafssonille ulosajoa, kolmatta varoitusta. Mutta Pentti Aho ei hyväksynyt asiaa.
Eli molemmilla kaksi varoitusta. Kummallakaan ei ole yhtään suorituspistettä, eli jos mahdollista on, että molemmat ajetaan ulos ja kumpakaan ei sijoitu ykköseksi, vaan jaetaan kaksi kakkospalkintoa. Ilomäen jalkoihin yritys, mutta Gustafsson puolustautuu. Aktiivista kummallakin. Ei kummallakaan passi sen aktiivisempaa painia kuin toisella. Ja ottelu keskeytetään. Ja molemmat ajettiin ulos niin kuin ennustin. Eli kumpakaan ei sijoitu ykköseksi, vaan on kaksi kakkosta. Tiukka ottelu. Nyt Raululle tulee toinen loppuottelu sarjassa. 90 kiloa Ari Lahtinen punaisissa ja Penny Street Ruotsista. Molemmat siis maittensa mestareita. Lahtinen hieman vastustajansa pidempi, mutta muuten tasaväkistä. Lahtinen hakee sidontaa Streetistä, mutta Street purkaa otteet. Lahtinen lähtee maanantaina Kuortanen urheiluopistolle hierojakurssille. Ja Lahtinen yritti äsken niskalenkkiä, mutta Street käänsi Lahtisen yrityksen hetken Lahtisen unohduksen jälkeen käsivarsiheitoksi ja ottaa 3-0 johdon Lahtisesta. Street hieman isojen miesten ottelussa reväyttää olkapäätänsä, mutta ei taida olla sen vakavempaa. Pojat kättelevät toveruuden merkiksi ja jatkavat painia. Lahtinen yrittää jalkoihin, mutta Street kääntää puolinelsonin väännöllä 2 pistettä lisää ja johtaa 5-0. Ja ulospakoilusta. Ottelu komennetaan keskelle. Ruotsalaisen paini tuntuu hieman tehokkaammalta kuin Lahtisen. Ruotsalainen osaa kääntää kaikki Lahtisen yritykset hyödykseen. Ja siitä 5-0 pistejohto. Lahtinen yrittää jalkoihin, mutta ruotsalainen puolustaa hyvin asian jalkojaan eikä päästä Lahtista menemään syvemmälle. Ja tässäkin tilaisensa ruotsalainen saa puretuksi liikkeen työntämällä Lahtisen ulos matolta. Ottelu jatkuu edelleenkin pystystä. Mitään kummallisempaa liikkeitä ei hetken aikaan ole tullut. Lahtinen yrittää päästä jalkoihin ja ruotsalainen pakenee ulos matolta. Ja ruotsalainen saa ensimmäisen varoituksen. Lahtinen hyvityspisteen. Ottelu on tällä hetkellä 5-1. Ja pystystä paini jatkuu edelleenkin. Kumpakaan ei oikeastaan yritä yhtään mitään.
vapapainissa pitäisi pyrkiä irtonaisempaan painiin, mitä tässä ottelussa ja edellisessä Ilomäen ottelussa. Ja Lahtisen jalkoihin yritys päätti Spendi Streetin taaksemenoon, josta Streetille yksi piste. Sen jälkeen reisinostosidonta yritys. Kääntäen toiselle puolelle. Mitään ei ole saatu ja ottelu komennetaan pystyyn. Ottelu jatkuu pystystä edelleenkin taas hakien liikkeitä. Lahtinen joutui jo tässä vaiheessa ottamaan hieman pakkia yrittäen jalkoihin, mutta ei onnistu, ei pisteen pistettä. Ja ottelu menee ulos matolta. Jatketaan pystystä. Ruotsalaisen nosto, jalkoista nosto, piste. Pudottaen alas mattoon 6 vai onko 7-0. Ja tämän ottelu päättyi ruotsalaisen voittoon pisteen 9-1. Ruotsalainen sai äskeisestä yrityksestä 3 pistettä, voitti 9-1 tämän ottelun. Kiitoksia seurastanne, hyvät katsojat, ja muistattehan, että uusinnat ohjelmista lähetetään lauantaina 14:00 alkaen. Siihen saakka moi!